Hammastohtorit ympäri Suomen niemen valloittavat viikonloppuna elokuun Kortesniemen. On heillä torvea, käyrää ja pitkää. Ei vehkeitä näitä voita soittopelit mitkään. Niin se on näitä Kyllä on törkeä suunainen. Ja mun kameramerkki tämmönen, te katsotte vähän näitä lappaita. Mä haluan nyt kiitellä ensinnäkin tästä konsertista, ilmaisesta. Tapsa sanoi kyllä viime vuonna, että lasku tulee perästä. Welch ein Glück, geliebt zu werden und welch ein Glück zu lieben. Mikä onni tulla rakastetuksi ja mikä onni rakastaa musiikkia.